Muistaakseni mikä on mun viittoma? Anna. Huomaatteko mun vieressä? Niin ei oo ketään. Mä oon ihan yksin täällä. Mä istun aivan yksin täällä. Mun kaveri Mika, niin se on sairas. Ei se tuu tänään päiväkotiin ollenkaan. Mä oon tänään, mulla on muita kavereita täällä kyllä. Mun paras kaveri Mika on toki, totta kai. Mutta niin. Tänään on paljon tullut lunta. Ja nyt on talvi. Pitäisi muistaa pukea paljon lämmintä villavaatetta, esimerkiksi villapaitaa. Sen alla voisi olla joku toinen paita. Ja villasukat. Talvitakki pitäisi myös olla, semmoinen toppatakki. Piippoot tietenkin pitää muistaa myös laittaa. Kaulahuivi, se on tärkeä. Lapaset, hanskat, sitten talvisaappaat. Mulla on lämpimät vaatteet kyllä, kun mä tulin tänne. Tänään äiti toi mut tänne päiväkotiin. Joo. Mä tykkään olla täällä ja leikkiä. Kyllä. Sitten mä vähän ihmettelen, kuinka siellä on niinku metsät. Siellä on paljon lunta metsässä. Miten ne eläimet oikein pärjää siellä? Saako ne ruokaa ollenkaan? Missä ne nukkuu? Mutta mä kerron teille. Aikaisemmin mä oon leikkinyt legoilla tässä äsken. Mä näytän mitä mä oon rakennellut. Tämmösen. Mä en oikein tiedä mikä tästä tulee, mutta mä lähden lisään tähän näitä paloja. Voi olla, että se on joku ehkä hieno linna. Tässä on semmoinen torni. Tornit tulee tänne. Ja sit kukas täällä asuu? Tää on tämmönen poika. Hieno linna! Minä haluan asua täällä. Ai niin. Mulla oli ne eläimet mielessä tossa aikaisemmin. Joo. Myös kun alkaa talvella tulee paljon lunta ja lumikinokset vaan kasvaa, niin ootteko nähnyt puita, että ei ole lehtiä ollenkaan? Et aikaisemmin on ollut paljon lehtiä, mutta sitten niinku, puut vähän niinku, tuntuu, että kun sää muuttuu ja tulee kylmä, niin heti vaan ne valmistautuu, että tulee kylmä ja talvi. Et ensin just ne lehdet väri vaihtuu. Ensin on vihreä, sitten se alkaa muuttua siitä, voi olla, että ne on keltainen tai vihreätä vähän. Sitten myöhemmin ne on ruskeita. Sitten ne on siellä maassa ja ne on ihan ruskeita. Mutta kaikki puut ei kumminkaan ne lehdet putoa. Esimerkiksi havupuut. Ootteko nähnyt kuusia? Ne on vihreitä edelleen. Ne kuusen, ne teräs, ne pysyy siellä. Mänty. Mut sit talvella kun tulee, niin on pimeätä. Ja sitten kun on lumi on valkoista, niin saadaan vähän valoa sieltä lumen kautta. Joo. No ihmeellinen kyllä tämä Suomen vuodenajat. On 4 erilaista vuoden aikaa ja sitten vaan vaihtuu ja vaihtuu. On talvi. Sen jälkeen tulee, mikäs tulee talven jälkeen? Tiedätkö sä? Niin, kun lumi alkaa sulaa, sit tulee kevät. Niin, joo. Sitten, kun on kevät ja sulannut, kaikki alkaa aurinko paistamaan, niin sitten tulee kesä.
Ja taas sitten syksy. Ja talvi. Aina vaan vaihtuu ja vaihtuu. Mukava kyllä. Mä tykkään kyllä. Mun mielestä se on kiva. Mutta kuinka sitten ne eläimet? Mä näytän teille kuvia. On kivoja kuvia. Täällä on erilaisia eläimiä. Ja ne voi talvella tuolla luonnossa ihan pärjätä. Ihmeellistä. On suuria eläimiä, on hirvi. Tai on niinku poro myös Lapissa. Sitten on peuroja. Ja ne pärjää ihan hyvin. Mut mitä ne sitten syö? Sen metsästä löytyy kyllä. Esimerkiksi sen puun siellä kuoren alla, niin sieltä ne ottaa vähän sitä kaarnaa ja sitten oksia syö. Ja porot, ne kaivaa tuolta lumen alta. Sieltä tulee erilaisia eläimiä tai semmoisia hyönteisiä. Tai jäkälää. Jäkälää ne sieltä kaivaa ja syö ja nauttii. Niitä löytyy kyllä, mutta täytyy ottaa vähän vaivaa, koska täytyy etsiä sitä ruokaa. Mutta kyllä niitä löytyy. Voi olla, että sieltä lumealta kun kaivaa, niin sieltä löytyy marjojakin. Ehkä voi olla, että siinä on unohtunut marjoja. Ehkä. Mä luulen niin. Mutta esimerkiksi linnut, niin ne syö hyönteisiä. Lumen päällä on paljon semmoisia pieniä hyönteisiä. Siellä ne vaan kipittää. Ja linnut löytää ne ja syö ne. Ei tarvii jännittää. Mutta kaikki eläimet, niin ne ei viihdy talviajassa ollenkaan. Että he haluaa nukkua vaan. Esimerkiksi mä näytän kuvan, mikä eläin nukkuu. Tiedättekö mikä eläin nukkuu talviunta? Mä näytän kuvan. Mulla on aika paljon kuvia tässä. Mikäs se on? Mikä eläin toi on? Siili. Se on siili. Siili ei pysty, sillä on niin pikku jalat, että jos se lumen päällä, niin ei se pysty menemään. Se haluaa nukkua. Ja se viihtyy lehtiä, semmoisen lehtikasan alla se sinne kaivautuu ja sinne nukahtaa sitten talvella. Ja siilen hengitys se muuttuu rauhallisemmaksi. Ennen se on syönyt itsensä ihan täyteen. Sitten se kaivautuu sinne lehtipinon alle. Jää sinne. Joo. Ja pystyy siellä vähän se hengitys rauhoittuu. Ja pärjää hyvin talvella. Myöhemmin sitten kun aurinko alkaa taas paistaa, niin sit siili oma nenä alkaa tulla se auringonsäde, niin sit se tuntuu, että tulee lämmintä alkaa tulemaan ja sit se alkaa sieltä kaivautumaan sieltä lehtien seasta pois, että lähtee ulos taas liikkeelle. Katsoo, että mitä täällä onkaan. Niin. Mukava. Mut mitä siili sitten syö ennen kuin menee talviunille? Erilaisia asioita, siis sammakoita, matoja, toukkia. Ja erilaisia. Siili on lihansyöjä. Se syö muita eläimiä. Joo. Mutta tiedätkö, että siilille ei saa antaa maitoa.
Sitten menee vatsa sekaisin. Siitä tulee ripuli. Se sairastuu. Se on aivan sairas. Ei oo kivaa sen. Sitten taas on toinen eläin. Mikä eläin tää on? Karhu. Se on iso. Se on iso eläin, mutta ei se voi talvella ollenkaan niinku pärjää. Ihmeellistä. Se alkaa nukkumaan ja voi olla, että se on siitä syksystä tai syyskuusta lokakuun aikoihin joskus, silloin jo menee talviunille. Ja nukahtaa ja sit se on ihan monta kuukautta se nukkuu. Ja herää vasta keväällä, joskus maaliskuussa. Tai huhtikuussa. Tai toukokuussa. Monta kuukautta kohan siitä tulee. Ootas nyt. 1. Jos se menee aikaisin syyskuussa nukkumaan, on kylmä jo syyskuussa, niin sitten se menee nukkumaan. Ja sitten talviunella se karhu olisi, ootas mä lasken lokakuu, marraskuu, joulukuu, tammikuu, helmikuu. Kauan se on nukkunut jo. Maaliskuu, 6 kuukautta, puoli vuotta. En mä jaksais nukkua puoli vuotta. Joo. Mut karhu nukkuu. Yleensä talvipesässä se nukkuu ja sitten lunta alkaa kerääntyä siihen päälle. Ja se synnyttää sen poikaset myös sinne. Voi olla, että nukkuu ja sitten syntyy niitä poikasia. 1-4 kappaletta pentuja. Ihmeellistä. Tämä luonto on kyllä niin ihmeellinen. Paljon ihmeellisiä asioita. Mutta karhu. Semmonen on karhu. Mitäs muita eläimiä menee nukkumaan? Mä löysin yhden eläimen. Mikä eläin? Käärme. Käärme. Niin se ei mene talviunille, tai ei sanota, että se menee talviunille, vaan sen ruumis muuttuu semmoiseksi jäykäksi. Se ei pysty luikertelemaan. Ei. Kun pakkanen vaikuttaa siihen sillä, että se jäykistyy. Sitten se tekee semmoisen kolon ja se menee sinne kerälle ja jää sinne. Sinne jäykistyy, mutta ei se kuollut ole. Ei vaan se on, sen oma hengitys muuttuu semmoiseksi tosi rauhalliseksi, tosi hitaaksi. Melkein ei mitään hengitä. Sitä sanotaan niinku kylmähorrokseksi. Talvihorros. Ihmeellistä. Mut sit kun aurinko alkaa taas paistaa ja alkaa vähitellen sitten sieltä. Mut ei vielä nopeasti lähde kiemurtelee, ei. Vaan pikkusen alkaa vähän itteensä niinku liikuttelee, kun se on kumminkin ollut jäykkä, niin vähän siinä venyttelee itteensä. Se on vähän vaikea lähteä heti liikkeelle. Mut niin, semmonen on käärme. Ja mä kerroinkin jo hirvestä. No poro, se kyllä pystyy elämään talven ja löytää ruokaa. Poroja. Sitten myös kettu. Kettu pärjää. Voi näkyä, että kettu esimerkiksi kaupungissa voi hyvin nähdä. Ihan missä vaan.
metsässä, kaupunkien lähellä. Ketut tykkää, kun kaupungissa on helppo löytää ruokaa. Ihmiset voi olla, että ne heittelee roskia tonne kaduille, niin kettu käy syömässä. Joo. Mut mikä on ihmeellisin eläin? On 2 ihmeellistä eläintä. Pupu. Ja Nis. Huomaatko sä mitä? Mikä sehän oma väri on? Se on valkoinen. Kesällä ei voi olla valkoinen, koska sit heti nähtäisi, että missä toi pupu menee tai jänis menee, kun ei ole valkoinen metsä. Kesällä se turkin väri, se vaihtuu. Tiedätkö sä, minkä väriseksi se vaihtuu? Ruskeaksi. Mut sitten talvella se turkki vaihtuu valkoiseksi, koska kaikki luonto muuttuu yhtäkkiä. Tulee lunta ja muuta, niin se on valkoinen. Ja sitten se pysyy ihan pystyy hiljaisesti siellä kulkemaan. Ja kukaan ei huomaa sitä, kun se sulautuu sinne valkoiseen väriin. Niin. Se on vähän ovela eläin. Mutta mä ihmettelen, miten se voi sen väriin sitten niinku vaihtaa, kun se ihoväri kumminkin pysyy. Että mikä olisi, jos itse voisin vaihtaa, niin mikä olisi joku vihreä väri, voisi olla hauska. Että jos mä vaihtaisin mun ihon värin vihreäksi. Se voisi olla vähän hassu kyllä. Nyt näin miettivät vihreä. Mieti, kun mun naama olisi vihreä tai sininen. Jos mä olisin sinisen värinen. Se olisi kiva. Mutta jos mä maalaan, mut äiti ei tykkäisi kyllä. Äiti aina sanoo, että ei saa sotkea. Mut kun mä haluaisin vaan kokeilla. Miltä mä näyttäisin? Äiti olisi erilainen, sillä on meikkiä ja muuta kumminkin, että mä voisin lainata äitiltä niitä meikkejä ja vähän kokeilla. Laittaa tuohon kasvoille. Mitä sä luulet? Ei saisi. Niin. Äiti kyllä aina sanoo, että ei saa niihin meikkeihin koskea. No. No. No niin. Toinen eläin, joka vaihtaa sitä turkin väriä. Tiedätkö mikä se on? Se on orava. Orava on kesällä tämän värinen, ruskea. Mut sit kun tulee talvi, niin mikä väriseksi orava muuttuu? Ei ole valkoinen. Siitä tulee harmaa. Sitten on linnut. Nekin pärjää kyllä. Nekin löytää ruokaa. Mä aikaisemmin kerroin siitä. Esimerkiksi tämmönen. Mukava värinen, tommonen keltainen masu. Ja on myös punaisen värinen lintu. Siinä on punainen maha. Sen nimi on punatulkku. Punatulkku. Tämä keltainen värinen on... Tää on litiainen. Äiti on kertonut mulle paljon erilaisista eläimistä, erilaisia asioita, niin mä tiedän. Mutta niin. Miten sitten muurahaiset? Miten ne pärjää? Niillä on oma se keko. Se on niiden oma koti. Se muurahaiskeko. Siellä sisällä on lämmintä. On. Mites kala on? Tiedätkö? Eikö ole vettä, niin mitä tapahtuu vedelle? Kun omassa kotona tulee kyllä vettä koko ajan, kun avaa hanan, mutta sitten kun menee ulos ja on talvi ja vaikka järvi, mitä tapahtuu? On tosi kylmä, pakkasta. Alkaa mennä ihan tonne miinuksen puolelle. Tulee tosi kylmä. -5–10. -5–10. Mitä sitten tapahtuu vedelle, tiedätkö? Se muuttuu jääksi. Mut miten sitten joku järvi jäätyy, niin
Miten ne kalat siellä? Kuoleeko ne kaikki? Ei kuole. Ei. Ja se jää, niin se tulee siihen pinnalle, mutta siellä alla, siellä on edelleen vettä. Kalat saa siellä uiskella jään alla. Mutta ne on aika lähellä pohjaa sitten. Joutuu menemään. Oletko sä nähnyt esimerkiksi jään, kun kairataan siihen reikä siihen jäähän, niin sit se voi pilkkiä. Siellä voi pilkkiä ja sit saa kalan. Niin. Talvella voi onkia. Onko sä käynyt pilkillä koskaan? Mä oon nähnyt, mut mä en oo ite käynyt pilkillä, mutta mä oon nähnyt, kun joku on käynyt. Mun ukki esimerkiksi. Hän sai kalan. Sai kalan, kyllä. Joo. Mutta sitten talvella, niin mikä on kivaa talvella? Tää on tämmönen yksi eläin. Mä näytän. Hyttynen. Se on kesällä. Ei oo mukavia kyllä hyttyset. Kun ne käy pistemässä ja imee sun verta. Sitten sieltä tulee myöhemmin semmonen tosi kutiseva näppylä. Ja sanotaan, että ei saa raputtaa. Mutta mä aina yritän olla raaputtamatta, mutta sit se kutia mun on pakko raapii. Mutta talvella ei oo hyttysiä. Ei oo yhtään hyttysiä. Se on kivaa. Näin. Erilaisia eläimiä on kyllä, joo. Esimerkiksi kettu ja susi. Voi olla, että ne on nähnyt pupu. Niin, tai jänis, niin ne yleensä on piilossa. Ja sitten kun tulee pimeätä, niin sit he alkaa vasta, ne alkaa liikkumaan. Ja alkaa tulee hämärää, niin sit ne alkaa liikkua. Joo. Niiden silmät pystyy näkemään hyvin hämärässä. Ei mene puuta päin. Niin. Joo. Mut pupu, sitä näkee kyllä päiväsaikaan myös. Ne pomppii tuolla aina välillä ja oravan näkee, joo, linnun näkee. Mutta ei ehkä tarkkaa silleen näe, niin. Voi olla pöllö. Ehkä. Nyt on helpompi, kun ei ole lehtiä, niin voi helpommin nähdä niitä lintujakin. Pitää olla ihan hiljaa, ei saa huutaa. Sit voi nähdä. Bongailla lintuja, joo. Sieltä yhtäkkiä huomata. Vähän niinku bongailla niitä lintuja, kun kattelee puihin, joo. Mut miten sä tykkäät talvella tehdä? Mä tykkään luistelusta. Mä en oo vielä taitava luistelemaan. Ei. Mä vähän niinku harjoittelen vielä. Mä on vähän tällä niinku luistimen kanssa, mä nyt harjoittelen tätä liukua, mutta mä ehkä vähän kävelen tällä hetkellä niin luistimen kanssa, että äiti opettaa mulle, että miten mä voin saada vähän vauhtia siihen, pitää potkaista tonne sivulle. Et jos sit mä pääsisin eteenpäin liukumaan, mutta mä en oo vielä ihan taitava siinä. Mun täytyy odottaa, että mä vähän kasvan isommaksi ja sit mä harjoittelen paljon ja sit yhtäkkiä mä osaisin tehdä semmosen piruettihypyn. Joo. En vielä mä en osaa. Mutta pitää harjoitella paljon. Ei voi yhtäkkiä olla mestari ja tosi taitava. Ei voi. Pitää harjoitella ja sitten tulee mestari. Se on semmoinen sanonta, että harjoitus tekee mestarin. Joo. Mä tykkään luistella. Tarvii tuommoinen luistimet. Mut sitten jääkiekko esimerkiksi, niin siihen tarvii mailan, kiekon ja ne luistimet. Se on niin. Se on ihan kivaa. No mulla ei oo jääkiekko juttuja. Mut mitä muuta voi tehdä sitten talvella? Voi hiihtää. Siihen tarvis kyllä sukset ja sauvat. Ja monot.
hiihtomonot, semmoset omat kengät tarvii. Joo. Mä näytän. On erilaisia tyylejä hiihtää. Voi mennä sellaista perinteistä tapaa. Perinteisesti hiihtäen. Tai sit voi mennä tällä niin kuin luistelutyyliin hiihtää. Se on vähän kuin luistelis suksilla. Se on jotain semmoista, se on vähän erityylistä. Mut mä ite harjoittelen myös hiihtämistä. Tosi rauhallisesti mä menen. Joskus mä kaadun. Mut voi olla joku pikku mäki ja sit mä menen siihen mäkeen ja hups, keikkaa mä kaadun. No mut ei mua pelota yhtään. Ei se haittaa, lumi on niin pehmeetä, et sit mä vaan sinne pyllähdän. Ei haittaa mitään. Joo. Mitäs sitten? Mitä voi tehdä? Pulkkailla. Joo. Mulla on kelkka, semmonen rattikelkka. Se on kiva. Mä menen jostain mäestä silleen, että mä voin ohjailla, miten se mun kelkka menee. Ja joskus mä oon vähän liikaa iso vauhti ja sit mä käännän suoraan tonne ja sit se kaartuu ja sit mä taas kaadun. Äiti aina sanoo, että pitää olla varovainen. Varovasti. Et ei saa tehdä semmosia tiukkoja käännöksiä. Aina se vähän pelkää, että mä loukkaan mun käden tai mun käsi menee poikki tai murtuu tai jotain. Mut sit mä oon silleen, että ei mene, minä osaan kyllä. Joo. Äiti aina on vähän huolissaan. Ei tarvis olla. Mut mitäs sitten muuta? Mitä voi tehdä talvella? Lapioida. Joo. Esimerkiksi lumilinnon voisi rakentaa lapiolla tai lumiukkoon, mutta lumiukko, niin se tarvii pitää vähän pyörittää sitä palloa. Tulisi palloa. Yleensä mulla on 3 palloa, jos mä teen lumiukkoa. Se on se isä auttaa mua sit yleensä just niinku myös niitä pallojen tekijä, koska niistä tulee tosi painavia. Mulla ei oikein ole voimat riitä siihen, että mä ite niitä pyörittelisin ja nostelisin niitä päällekkäin. Niin isä auttaa mua nostaa siihen. Isä on vahva, hän jaksaa niitä palloja nostella ja pyöritellä. Sitten laitetaan se 3. pallo, se viimeinen on pää, semmonen pienin pallo. Sen mä yleensä jaksan, mutta se on tosi korkealla, niin mä en pysty laittaa sitä, kun se on vähän liian korkealla, se on vaikeeta. Isä auttaa siinäkin. Tai äiti myös voi auttaa. Ja lumiukko, niin mitä siihen tarvii siihen lumiukkoon? Mä näytän teille. Siinä on tommonen luuta. Se pitää sitä luutasta kiinni. Sit sillä on hattu. Joo. Ja porkkana nenäyleis. Porkkana pistetään nenäksi. Sit on silmät ja suu. Niihin voi käyttää vaikka kiviä. Kivet laitetaan silmiksi ja sitten asetellaan suut ja nappeja myös. Laitetaan nappeja kivistä. Mut sä voit laittaa ihan mitä vaan. Voi laittaa vaikka kaulahuivin jos haluaa. Mitä muuta vois? Voi laittaa joku toisen luutan, niin sitten voi laittaa siihen jonkun jonkun tavaran. Jotain semmoista. Toiseen käteen niin. Mut mitä sit muuta vois talvella tehdä? Mä kerron ja sit pilkkimisestä tai se on niinku onkimisesta, että voi talvella onkia. Sitten Tietenkin ootteko olla koskaan lumisotaa, kun on pallo ja sit heitellään palloja. Mutta pitää olla varovainen, että ei saa silmää heittää, se sattuu. Jos tulee tuohon naamaan tai silmään.
Siihen voi tulla silmätulehdus. Se sattuu. Täytyy olla varovainen, että vaan tähän kehoon heitellä. Se on ihan ok heittää kehoon lumipalloja. Ei ylemmäs. Ei, vaan matalia heittoja. Joo. No sitten lumisota, lumilinnan rakentamista. On kyllä mukava leikkiä sit siellä lumilinnassa. Mutta se on kyllä työlästä, se lumilinnan teko. Jos on pieni linna, se riittää kyllä ihan hyvin semmonen pikkulinna. Osa rakentaa ihan lumiluolia. Esimerkiksi, että on auto aurannut kaikki ne lumet semmoiseksi isoksi lumikasaksi. Tosi iso lumikasa. Niin sit sinne voi esimerkiksi isän tai isoveljen kanssa vähän auttaa, että hän lapioi ja sinne tulee semmoinen kolo ja luola. Sitten sinne pääsee menemään. Mut sielläkin pitää olla varovainen, koska siellä on paljon lunta päällä. Niin täytyy olla turvallinen, että tai joku tuki, ettei se tuu sun päälle se lumi. Mut luolat on kivoja. Joo. Mut en mä tiedä, miten se tuetaan sit se luola. Tarviiko sinne jotain puuta alle? Sellaiset puutolpat vai? En mä tiedä. Mut isot ihmiset, ne tietää. Ne tietää, miten se tehdään. Tai sitten mun äiti laittaa ämpärin vettä. Sit se viedään ulos. Ja arvaa mitä tapahtuu. Muistaakseni mitä mä kerroin, kun on se vesiasia, kun muuttuu jääksi? Niin myöhemmin se ämpärin sisällä oleva vesi, niin se muuttuu jääksi. Siellä alla on kyllä vettä, mut sit kun sen kääntää toistepäin ja ottaa sen ämpärin pois, niin se on jäätynyt. Siinä on semmonen jää ja sit sinne voi laittaa kynttilä sisälle ja laittaa vähän tulta, niin se on kivan näköinen. Lyhty. Mutta mä oon nähnyt kuvia, että on myös niinku jotain kukkia laitettu sinne mukaan tai jotain muita niinku kukkia laitettu sinne ämpäriin reunoille. Sitten ne jää kiinni siihen, kun se jäätyy. Se on kivan näköistä. Vähän koristeita. Joo, semmoista. No talvi on kyllä mukavaa. Joo. Mut mikä sun mielestä niinku talviaikaa, kun on kylmä, esimerkiksi tiedäksä, kun on noin lamput, niin ne on metallia. Niin, ja sit siinä on lunta päällä. Halusin ihan hirveästi maistaa sitä siihen metallin päällä, kun on sitä lunta. Mut jos sä meet siihen kielenkaan lipaseen, niin arvaa mitä. Mulla on kokemusta. Mä kiinnosti ihan hirveästi tutkia, että halusin ihan hirveästi maistaa sitä lunta siinä metallissa. Mut mun kieli jäi kiinni siihen. Joo. Äiti huomasi lihaa, että ei. Ja ei saa repiä sitä pois, että jos sä revit pois, niin sit voi nahkaa tuosta kielen päästä lähteä irti. Et ei saa repiä sitä, että sit äiti tuli auttaa ja tuli auttaa semmoista lämmintä vettä siihen kaadettiin. Esimerkiksi voi kaataa lämmintä vettä, niin tai sit voi puhaltaa myös jotain lämmintä, että sit sais sen kielen irti siitä metallista. Tää on teidän hyvä tietää. Tämmönen mulle tapahtuu. Mut jos sä haluat maistaa lunta, jota siellä voi olla myös pieniä hyönteisiä ja eläimet. Voi olla, että vahingossa syöt semmosen. Tulee vähän lihapala mukaan. Voi olla, että se maistuu vähän sieltä. En mä halua. Ötököitä. Ja että mä söisin ötököitä. Tai sitten, jos ottaa niinku, on semmonen niinku aurastu niinku lumikasa tai muuta, niin ota siitä lunta, niin siellä voi olla kivi tai koiran kakkaa. Ei kannata. Ei.
Mä tiedän, että olisi tosi mukava maistaa kyllä. Mä haluaisin vähän maistaa sitä lunta, mut niin. Ja sit on erinäköisiä lumihiutaleita. Mä oon yrittänyt katsoa, niitä tulee mun käteen. Niin ne on vähän niinku tähden näköisiä. Mut sit ne pian sulaa, kun ne on tossa kädellä, kun mun kämmen on niin lämmin. Mutta se on kiva myös kielellä yrittää saada niitä hiutaleita suuhun. Joo, talvi on kyllä mukava. Mä oon täällä nyt leikkinyt legoilla. Sitten mulla on täällä tämmönen palapeli. Tää on tämmönen Suomen luontopalapeli. Tässä vähän näkyy, että missä mikäkin asuu, vaikka karhu. Karhu asuu melkein koko Suomessa. Mutta eniten ehkä tuolla Itä-Suomen puolella, voi olla täällä Lapin puolella karhuja. Tuolla näkyy. Se on karhu. Sitten taas porot mä kerroinkin, olin Lapissa. Niin täältä näkyy täällä. Asuu porot. Joo. Mut esimerkiksi hirvet, ne on enemmän tuolla eteläpuolella sitten. Etelä-Suomessa asuu ja puput, ne voi olla ihan koko Suomessa. Eläimet niillä on aina vähän semmoinen joku oma paikka. Ei aina ole semmoista omaa paikkaa. Voi olla joku tietty alueellinen paikka, missä he on. Esimerkiksi tuolla napakettu. Sen nimi on Naali. Niin, se on tosi pikkuinen kuva, mutta tuolla näkyy Naali. Niin se vaan vähenee koko aika naalien määrä, koska ne ei löydä riittävästi ruokaa. Se riippuu ihan siitä, että kun ne on lihan syöjä, ne syö pikkueläimiä, niin ne kaivelee siellä ja yrittää etsiä hiiriä ja sopuleita. Ja Lapissa on sellaisia pieniä sopulieläimiä. Niin niitä ne sieltä yrittää etsiä, mutta jos niitä on tosi vähän. Ja sitten myös tämä napakettu, niin siinä on pakko lähteä muualle etsiä sitä ruokaa, jos ei sen oma asuinalueelta löydy. Eläimet myös muuttaa tosi paljon ihan eri paikkoihin. Ei ne pysy samassa paikassa pitkään. Niin. Lapissa on myös ilves. No enemmän siellä pohjoisella puolella. Kyllä ilvekset. Ja Lapissa on myös ahma. Joo. Ja katso mitä muuta täällä on. Kettu, joo, se on kyllä ehkä koko Suomessa. Susia myös. Voi nähdä kyllä koko Suomen alueella. Mutta eläimet, ne on tosi arkoja. Niitä ei ole helppo nähdä. Tiedätkö Suomen mikä on Suomen kansalliseläin? Äiti on kertonut mulle. Se on karhu. Joo. Niin. Sitten tiedätkö mikä on kansallislintu? Suomen kansallislintu. Se on laulujoutsen. Joo. Äiti on kertonut mulle paljon luontoasioita. Joo, mä tiedän niitä paljon. Joo, semmoista. On tosi paljon erilaisia mielenkiintoisia elämiä, mutta mä en oikein jaksa kertoa kaikkia asioita. Mutta mä nyt kysyn teiltä vähän näitä eläimien viittomia. Mä näytän teille kuvan ja voitte miettiä, miten te viitotte. Mä näytän. Ensimmäinen. Mä näytän ehkä vähän mukavampia kuvia.
Mutta tää ei ole vain eläimiä, täällä on myös harrastuksia, että mitä voi talvella tehdä. Niin mä vähän arvon täältä, että minkä mä otan. Mä en yhtään tiedä, mikä kuva tulee. Katsotaan. Mikä? Mikä tää on? Mun mielestä aika helppo. Pupu. Mä sanon aina pupu, mut oikeesti tää on jännis. Osaatko sormittaa? Mä J Ä N I S. Vauhdikkaasti. Jänis. Aika söpö mun mielestä. No noin pikkunenä sillä se nuuhkii. Se on valkoinen. Huomaa, että se on valkoinen. Turkki on valkoinen väriltään. On talvi siis. Talviväri. Talvivaatetus päällä. Myöhemmistä kesällä mikä väri tuli turkin väriksi? Ruskea. Mut voisi olla myös ehkä vähän harmahtavakin. Niin, mut ruskea yleensä. Seuraava mä näytän. Vaikea. Oho. Mitäs täällä tehdään? Siinä on tommonen latu. Mitä voi tehdä siinä kohtaa, kun on toi latu? Hiihtää. Jep, siinä voi hiihtää. Mutta sitten voi myös moottorikelkalla mennä siinä vieressä. Mutta mä en ole ollut moottorikelkalla, en saa mennä moottorikelkalla. Isän kanssa on joskus aikaisemmin jo ollut, sillä mä menen isän kyytiin. Mutta mä en saa ajaa. Mä pidän isästä kiinni ja mennään vauhdikkaasti, se on hauskaa. Mutta tärkeintä on pysyä siinä kelkassa, että jos on kova jos on semmoinen pehmeä lumi, niin sit se vähän voi olla, että se vähän menee miten sattuu tai jää kiinni sinne lumeen ja sitten ei pääse jatkaa. On tosi tärkeää, että se on kova lumi, semmoinen kova maa, missä sillä kelkalla menee. Niin sit se toimii. Sitten toinen, mä vahingossa otin 2 kuvaa. Mä näytän sen toisen. Toinen on mukava kuva. Mikä tää väri oli? Punainen. Eli tää oli lintu. Mikä lintu? Se oli se punatulkku. Se on kaunis mun mielestä, joo. Kaunis lintu. Mut sitä on tosi vaikea nähdä, kun esimerkiksi ulkona ikkunassa, keittiön ikkunan takana, niin siellä on semmoinen pieni semmoinen ruokamökki, mihin linnut voi mennä syömään. Joo, ja tämmöinen punatulkku laskeutuu siihen ja syö sieltä. Niin, niiden semmoinen oma ruokamökki. Mutta sitten on myös semmoinen rasvapallo, voi laittaa oksaan roikkumaan, sitoo oksaan. Niin siihen, sit se roikkuu siinä oksassa ja niin, voi olla, että siihenkin linnut lentää ja sitten ottaa kiinni. Ne pysyy hyvin siitä, ne ottaa niiden jaloilla kiinni siitä, että ne pysyy hyvin ja sit syö. Mutta ne tykkää siemenistä. On myös semmosia semmosia juttuja, kun laitetaan puuhun. Sitten seuraava kuva. Mitäs nämä lapset tekee? Ne menee mäkeä alas liukuu. Ja ihan vaan vaatteiden kanssa. Ne käyttää vaatetta siihen, että ne liukuu. Ne on mahallaan ja liukuu sieltä alas. Vähän kivaa. Tosi kiva. Tai voi mennä myös pyllylle ja pyllyn kanssa liukuu alas. Sekin on kiva. Mutta aina ei tarvi olla pulkkaa mukana. Niin. Esimerkiksi
jos haluaa vähän vauhdikkaampaa, niin sit voi olla muovipussi. Se on tosi hyvä. Joo. Laittaa muovipussin pylly alle ja lähtee liukumaan. Se menee vauhdilla. Mut nyt kaupassa on paljon erilaisia semmosia tai semmosia liukurityylisiä. Tosi paljon erilaisia on rattikelkkaa, pulkkaa, liukuria, ihan tosi paljon erilaisia. Okei, seuraava. Tämä. Oho, se oli tyhjä. Okei. Mitä tapahtuu tässä? Tässä on lumilautailua. Joo. Se tarkoittaa sitä, että on joku iso mäki ja sit sä voit sieltä laskitella alas. Sulla voi olla sukset. Voit sillä laskitella. Tai sitten tommonen lauta. Ja olla sen laudan päällä ja laskitella sillä se mäki alas. Mutta toi vaatii tasapainoa. Mä oon nähnyt joskus, just kun aloittelee harjoittelee, niin kaatuu tosi paljon. Voi olla aluksi vähän vaikeeta. Mut huomaa, että tähän tarvii kypärän. Myös suojalasit on tärkeä. Laitan kypärä ja suojalasit. Jos vahingossa niin on vauhti, tosi iso vauhti, sä tulet sitä mäkeä alas ja sä vahingossa kaadut, niin sä voit lyödä päähän siinä matkalla, niin siksi täytyy suojata pää. Ja jos tulee lunta tosi paljon niin kuin silmille, niin siksi on suojalasit. Se on tosi tärkeet. Ja myös lämmin pukeutuminen, se on tärkeä. Hanskat, lapaset. Sitten voi olla talvella, voi olla, että sormet niinku, ja varpaat helposti jäätyy. Tulee tosi kylmä sormille ja varpaille. Niin, siksi on tärkeää pitää lämpimänä. Okei, vielä. Mä en itse en kato, en ole utelias. Otan tämän. Mitäs tämä on? Mitä mä tästä nyt huomaan? Tytöltä puuttuu pipo. Voi elä. Voi kamala. Siis pipo pitää olla. Voi kamala sentään. Voi olla, että aivot jäätyy, jos ei sulla ole pipo. Mutta näillä on kyllä hyvän näköiset lämpimät vaatteet, joo. Mut voi olla, että niillä on haalarit. Tai sitten takki, en tiedä. Mut ei näy millaiset housut on, niin en osaa sanoa, onko takki vai haalarit. Mutta voi olla, että he on kovin leikkineet ja sitten on tullut tosi kuuma ja sitten vähäksi aikaa ottanut pipon pois. Ja sitten myöhemmin laittaa pipon taas takaisin. Voi olla, että tässä on niin käynyt. Joo. Mutta ei tarvi niin ei se ehkä haittaa, että heillä nyt on ollut pipon. Mutta nyt tulee viimeinen kuva. Okei, viimeinen kuva. Mikäs tää oli? Lumijukka. No mikä sen päässä on? Kattilaa! Joo! Mitä? Lumijukan päässä on kattilaa! Hassun näköinen. Oho. Mutta oranssi porkkana nenään. Sitten on myös oksa. Niin, oksista tehty suu. Se onnistuu, jos on semmoinen oksa tai suumallinen oksa, niin se onnistuu kyllä, mutta se on vähän vaikeaa. Joo.
Ja yksi nappi näkyy. Iso nappi. Se on. Ja kädet on vähän tollaset pikkukädet. Semmoista. Kyllä talvi on mukavaa. Mä toivon, että sulla on mukava talvi. Ja talvi jatkuu vielä. Nyt on tammikuu. Sitten on helmikuu. Sitten on maaliskuu. Ja sitten alkaa lumisula. Voi olla, että huhtikuussa ehkä vielä on vähän, Lapissa esimerkiksi, siellä voi olla lunta, paljonkin vielä lunta. Mutta sitten täällä Etelä-Suomessa yleensä on vähemmän lunta. Niin. Mä näytän vielä yhden kivan kuvan marjoista. Se on tommonen pihlajan marja. Se on lintujen ruoka. Joo, hyvä. Kaikki sisältyy talveen nyt. Joo. Mä toivon, että sulle ihanaa ja aikaa ja mene luistelemaan ja hiihtämään ja mäkeä laskemaan ja kaikkea erilaista. Lumilautailuakin voit kokeilla. Tai sitten laskettelua suksilla. Joo. Rohkeasti vaan kokeilemaan. Joo. No, mut mä jatkan tää leikkimistä. Mulla on vielä paljon leluja tässä jäljellä. Joo. Täällä on. Oi, mä unohdin kertoa yhden asian. Saimaannorpan. Suomessa on tuolla Itä-Suomen puolella. Siellä on semmonen järvi. Ja se järven nimi on Saimaa. Siellä on saimaannorppia. Niin kuin norppa. Tämmönen. Norpat elää siellä. Mutta ihmisten pitää olla auttaa niitä saimaannorppia ja vähän huolehtia niistä, koska nekin vaan vähenee koko ajan vähenee. Voisi sanoa, että oliko niin 440 jäljellä enää saimaannorppaa. Joo. Mutta mitä sitten tapahtuu, että miksi niitä kuolee, niin ihmiset jättää verkot, semmoiset kalaverkot sinne, tai katiskat jättää sinne järveen vaan. Niin voi olla, että tämmöinen norppa, niin se jää kiinni siihen. Ei pääse pois. Se jää jumiin ja yrittää päästä irti siitä verkosta tai katiskasta. Ja sit se on tosi ikävä asia. Ei. Mutta saimaannorpat on kivoja ja söpöjä eläimiä. Heippa! Ne vilkuttaa teille. Heippa! Noniin, moikka! Mä odotan että Mika tulee. Ja katsotaan, tuleeko Mika huomenna tänne päiväkotiin. En tiedä, että kuinka kauan Mika on kipeä. Talvia helposti kyllä voi sairastua, kun on just kuumetta ja nuhaa. Yskäkin voi tulla. On tosi tärkeä se lämmin pukeutuminen. Muistakaa se. Noniin. Mä jään tänne leikkimään. Heippa!